tästä oikeesti pois. Eikö siis... Anteeksi, sanonko oikeasti, minne voit työntää tactical maskisi? Älä. Voit... Voit työntää sen aunukseesi. Siitä jatkami. Ei kukaan ei arvannut, että tuo oli tulossa. Älä mitään. Sanotko tuon lauseen uudestaan? En. Sano nyt. Se oli niin turha. No. Kun minä en kuullut sitä. No. Ei kiinnosta. Sano nyt se. Kuulitko sinä te? Mitä? Etkö kuullut? Kuulitko sinä, Atte? Mitä? Arttu. Mitä? Hele. Niin. Lehele. Kyllä, minä olen. No! Arttu. Mitä? Taas taktinen granaatti.